täällä Tyrnävällä oli tuolla Temmeksen puolella tapettu tämmöinen viirupöllö ja mua se harmitti aika lujasti ja sanoi, että no eihän tästä enää puutu mikään muu kuin, että pistetään se peltoon se pöllö ja nyt meillä on pöllö täällä pellossa. Traktoriteknologia taiteeksi me tätä sanotaan. Mä oon kuvataiteilija Pia Hentunen. Me tehdään täällä tämmöisiä aika kreisejä juttuja, koska eihän tässä oikeasti ole mitään järkeä, mutta se on tosi mukavaa. Marjukka taisi vähän niin kuin puolivitsinä heittää tästä puuttuu enää pöllö niin kuin tästä meiningistä. Ja me just oltiin puhuttu ja surtu sitä viirupöllöperheen kohtaloa kauheasti. Sitten mä ajattelin, että se olisi niin kaunis, kun ne muuttuu sitten syksyllä kullankeltaisiksi ja ikään kuin lentää aurinkoon. Se semmoinen kunnianosoitus niille pöllöille. Yksi ilta Matinolin Ilkka tosiaan soitti mulle ja sanoi, että mä oon nyt täällä tekemässä sitä teosta, että haluatko tulla katsomaan? Sitten mä suihkasin äkkiä paikalle ja hyppäsin siihen traktoriin. Että miten maailmassa se voi niin kuin nähdä, että mitä siitä tulee, koska se mittakaava on niin valtava. Kaipa tämäkin kuuluu kunnanjohtajan tehtäviin tämmöisessä maalaiskunnassa, että seistä pönötetään viirupöllön munan keskellä ja katsellaan, että onko se keltainen vai vihreä. Tällä kertaa tämä on keltainen. Ensi kerralla varmaan mietitään jotakin vähän värikkäämpää ja taas vähän erilaista kuviota.